muun muassa Tanska, Irlanti, Englanti, jotka eivät lähteneet Lissabonin sopimusta allekirjoittamaan näiltä osin. Eli he edelleenkin ovat säilyttäneet itsellään sen oikeuden, että he lähtevät mukaan, jos haluavat, tai ovat lähtemättä, jos se on heidän kansallisen etujen vastasta. Ja meillä tässä sosiaali- ja työasioiden valiokunnassa, jossa on paljon jäseniä, niin on tällä hetkellä aika mielenkiintoinen tilanne, kun meillä keskustellaan tällaisista kolmansista maista tuleville henkilöille myönnettävistä oleskelu- ja työluvista. Ja sitä kautta tietysti pyritään sitten takaamaan se, että vähennettäisiin byrokratiaa ja ihmiset pääsisivät samalla luvalla työskentelemään ja oleskelemaan laillisesti EU-alueella. Mutta sen kylkiäisenä on sitten haluttu avata tämmöinen niin sanottu yhdenvertaisen kohtelun klausuli, joka tarkoittaa sitä, että samalla aukeaa myöskin niin kuin sosiaaliturva-pykälä jäsenvaltioissa. Ja tämä ei ole ongelma niissä jäsenvaltioissa, joissa on niin sanottu vakuutusperusteinen sosiaaliturva, mutta meillä Suomessa on asumisperusteinen sosiaaliturva, joka tarkoittaa sitä, että heikoinkin meidän yhteiskunnan jäsen, jolla ei ole työtuloja, niin on oikeutettu esimerkiksi minimiäitiyspäivärahaan, on oikeutettu minimisosiaaliturvaan, on oikeutettu minimityöttömyyskorvaukseen. Meillä on nämä niin sanotut minimit, jotka perustuu siihen, että ihminen asuu Suomessa, se on oikeutettu näihin. Ja tätä kautta nyt sitten aukeaa tämä suomalainen sosiaaliturva, joka ei pitäisi olla EU-kompetenssissa ollenkaan. Ja meillä on tällä hetkellä 3 sellaista direktiiviä sisällä tuolla valiokunnassa, jotka tulee aiheuttamaan valtavaa painetta suomalaiselle sosiaaliturvalle. Ja meillä muun muassa ministeri Thors on todennut, että tällaisena liikkuvuuden aikana niin Suomen pitäisi luopua asumisperusteisesta sosiaaliturvasta. Ja tämä tapahtuu taas ikään kuin takaportin kautta, takaoven kautta. Eli meillä ollaan luopumassa meidän tämmöisestä yhteisesti hyväksytystä sotien jälkeisestä konsensusperiaatteella luodusta sosiaaliturva-ajatuksesta, että sosiaaliturva kuuluu kaikille. Niin meillä ollaan sen takia luopumassa siitä, että tulee tällaista ulkoista painetta sitä kohtaan. Ja tämä on täysin käsittämätöntä minun mielestä, että Suomessa ei tällä hetkellä käydä valtavaa poliittista keskustelua siitä, että ollaan luopumassa tällaisista minimietuuksista tai että niitä kohtaan koetaan tällaista uhkaa EU-puolelta, vaan tämä asia menee siellä kaikessa hiljaisuudessa. Ja mun mielestä tämä olisi esimerkiksi yksi sellainen, joka pitäisi nostaa tulevien eduskuntavaalien yhdeksi keskeisimmäksi kysymyksistä. Minkälainen sosiaaliturva me halutaan jatkossa Suomessa olla luomassa ja mistä me halutaan pitää täällä mahdollisesti? Tämä on hyvä esimerkki just siitä, että mitä se merkitsee, jos todellakin ollaan niin sanotusti kaikissa ytimissä jälleen taas oltu mukana ja ollaan oltu miettimättä sitä, että mitä se voi tarkoittaa ja millä tavalla me mahdollistetaan tai estetään se, että me ei voida enää jälkikäteen tässä vaiheessa harkita niitä kysymyksiä, joissa me ollaan mukana täysillä tai jossa me ensin voitaisiin miettiä, että lähdetäänkö mukaan, onko se kansallisen edun mukaista. Nyt olemme sitten näissä kysymyksissä ja näissä ongelmissa. Ja meillä Euroopassa ei ole tällä hetkellä tällaisia jäsenmaita, joilla on asumisperusteinen sosiaaliturva muuta kuin juuri Tanska ja Irlanti, jotka eivät ole mukana tässä, Suomi ja Ruotsi. Ja Ruotsi on nyt ottanut sen näkökulman, että katsotaan, että koska ensimmäinen oikeustaistelu tämän asian yhteydessä käy. 3 asiaa. EU-lait ovat kaikki ylempiä kuin Suomen perustuslaki ja muut Suomen lait. Eli siis EU-lainsäädäntö on ensisijaisesti Suomen lainsäädäntöön näin. Toinen, jos on ristiriidassa Suomen ja EU-tahto ja Suomen tahto, Suomen virkamiesten on pantava toimeen EU-tahto. Eli EUlla ei ole toimeenpanokoneisto, joka panisi toimeen EU-tahton Suomessa. Se on Suomen virkamiesten tehtävä panna toimeen EU-tahto Suomessa. Matti Vanhasen hallitus kirjoitti tämän perusteluihin, joilla Lissabonin sopimus hyväksyttiin Suomessa. 3. asia. EU-tuomioistuin tekee käytännössä lainsäädäntötyötä lain tulkinnoilla. Eli EU-tuomioistuin saattaa tulkita sellaisia lakeja vastoin jäsenmaiden kantaa, jossa jäsenmaiden enemmistö on tämän EU-tuomioistuimen tulkinnan vasta eri mieltä EU-tuomioistuimen tulkinnan kanssa. Eli se tapaus tapahtui vuonna 2005, jolloin Euroopan unionin komissio astui Euroopan unionin neuvoston ministerit ja jäsenmaat oikeuteen tietysti laista, jolla nämä EU-jäsenmaat halusivat rangaistukset näistä rikoksista jäsenmaiden toimivaltaa. Päättivät lainsäädännöstä, jossa annettiin jäsenmaiden toimivaltaa rikosten rangaistukset. EUlla ei ole koskaan aikaisemmin ollut mahdollisuutta ottaa kantaa rikosten rangaistuksiin. Mutta EU-komissio sanoi, että tässä asiassa mitä sitä kantaa EU-tuomioistuimessa
päätökset tästä yhteistä rangaistusta pitäisi tehdä EU:ssa. Siellä EU-tuomioistuimessa 11 jäsenmaata, silloista 15, oli sitä mieltä, että EU ei voi päättää näistä yhteistä rangaistuksista. 4 jäsenmaata, Luxemburg, Hollanti, Italia ja Belgia, oli sitä samaa mieltä komission kanssa ja samaa mieltä Euroopan parlamentin kanssa, että EU-komissiolla on oikeus päättää lainsäädännöstä, lainsäädännön yhdenmukaista, on oikeus ehdottaa sitä, ja se pitää oikeusperusta olla sellainen, jolla nämä rangaistukset tulevat yhteiseen päätösvaltaan. Vasta 11 jäsenmaan tahtoa, jos joukossa oli Saksa, Ranska, Englanti ja Suomi. EU-tuomioistuin päätti, että EUlla on sellaista toimivaltaa, mitä jäsenmaat, jotka ovat sille luovuttaneet. Tämä on EU-tuomioistuimen yksi peltsepuupi, jos saan Raamatun vertausta käyttää tässä yhteydessä. Tässä lakien tulkinnalla tapahtuvassa lainsäädäntötyössä ja lainsäädäntöprosessissa. Kaikkein epädemokraattiset tapaa säätää EU-lakeja on EU-tuomioistuimen tulkinta. Kiitos.